Jos isot rakennusliikkeet joutuisi samaan kilpailutilanteeseen kuin missä me ollaan, niin me pienet, niin näin olisi konkurssissa ennen juhannusta. Eli isot rakennusliikkeet lahjoo päättäviä tahoja. Niinkö? Joo, pyöritellään ja pelataan, viedään ihmisiä reissuun, annetaan lahjuksia. Siitä olisi syntynyt helvetinmoinen kohu, jos kravattisonneja olisi laitettu linnaan. Tämä silminnäkijä-dokumentti oli siis kosto. Potut pottuina. Tää on nyt sitä. No, miten toi nuorisosäätiön lahjonta sitten niinku käytännössä toimii? Se oli vähän niin kuin semmoinen automaatti. Heikkinen, tämä nuorisosäätiön toimitusjohtaja, entinen, meni milloin mihinkin rakennusliikkeeseen, että nyt pitäisi saada uusin malli Mersusta. Sieltä se kaivettiin rakennusliikkeen kassakaapista se raha. Mutta niitä lahjuksia mietittiin, niin merkittäviä on kyllä nämä tonttikaupat. Tontin hinta 2-3-kertaistuu siinä vaiheessa, kun vaikkapa Helsingin kaupunki myy tontin nuorisosäätiölle ja puoli vuotta myöhemmin nuorisosäätiö saa sitten 3-kertaisen hinnan. Kun urakat jaetaan, siellä on merkille pantavaa, kuka sen tontin osti ylihintaan. Se sama rakennusliike rakentaa siihen sen talon ilman kilpailutusta. Ja siinä kohtaa Vanhaselle on viety kassissa rahaa.